Kenny Harrisonistahan Pertti Pousikin tuossa tunti sitten puhui ja piti häntä yhtenä vahvana ennakkosuosikkina. Mutta miesten keihääseen on enää aikaa vajaa tunti. On aika esitellä seuraava studiovieraamme. Kinnunen, hänen viimeinen heittoyrityksensä 86-30 plakkarista toistaiseksi kauniista kaarissa lähtee. Keihäs lentää aika pitkälle. Pitkälle! Näinköhän meni toiselle sijalle peräti. Toivotaan. 88-58 Suomen ennätys, joka oli ennen tätä heittoa 88-14. Sekin Jorma Kinnusen nimissä vuodelta 65. Syyttäjä Jorma, ole iloinen. Tervetuloa Jorma Kinnunen. Saako poika nyt kultaa, kun isä jäi hopealle? No, täytyy katsoa Tohmajärven miehen malli ensin. Ja tuo Kimmo, hän oli yhteydessä sinuun tuon eilisen karsinan jälkeen. Millä mielellä mies siellä nyt keihään finaaliin valmistautuu? No, sikäli hyvällä mielellä, että jalka on kunnossa ja tuntuu olevan sillä mielellä, että paras heitto on vielä heittämättä. Kun katsoo tuota sinun heittoasi tuolla Meksikosta, niin silloin todella on sähinää ja siinä sitä on myös Kimmollakin. Onko teillä keihään heittäjänä kuitenkin joitakin eroja? Paitsi että molemmat todella heitätte pitkälle, se on se teille yhtäläistä. No ehkä siinä on pieniä tommosia vauhtieroja vielä, että tuota Kimmon vauhtia pystytään parantamaan vielä huomattavasti ja sieltä se löytyy sitten tämä viimeiset 5 metriä. Me jäämme täällä odottamaan tuota keihään alkua ja mennään takaisin Tokioon. Keihään heiton finaaliin 5 minuuttia. Jorma, odotatko ja katsotko tuota kilpailua isänä vai valmentajana? No kyllä, että valmentajana täytyy nyt katsoa, että seurata, miten se teknisesti menee, että tulevaisuutta ajatellen, että pitää pystyä ruotimaan sitten, jos menee huonosti, ja myöskin ruotimaan, jos menee hyvin. Ylipäätänsä tämä isä-poika-valmennussuhde, se on ilmeisesti nimenomaan teidän perheessä, se on toiminut. Onko koskaan ollut mitään vaikeuksia erottaa noita kahta roolia, isän ja valmentajan rooli? No jaa, se tietysti kyllä asioista väitellään tuollaan, mutta sitten kun tämmöinen joku tekninen vaikeus tulee esimerkiksi heitossa, niin kyllä minä silloin puutun valmentajana tähän hommaan, että kyllä ne isän roolit jää sitten muualle alueelle. Miten tärkeää on, että Kimmo ja Seppo onnistuvat heti ensimmäisellä heitolla? Se tietysti helpottaa tätä jatkoa, että kun ensimmäiset menee kunnolla, silloin voi täysillä rusauttaa seuraavan. Nyt toki on siellä on vielä alkuerä juoksu. Tuossa kovimmat olivat myöskin ihan radalla. Keihäänheittokilpailu alkaa. Mick Hill on ensimmäisenä tuolla radan päässä. Englantilainen lähtee vauhtiin. Keihäs lähtee hyvässä upeassa kaaressa ja menee heti yli 80 metrin, 85 metriin. Ensimmäinen heitto. Mick Hill, joka on tällä kaudella heittänyt 86-32. Kolmen brittien mestaruuden haltija ja voittaja avaa pelin todella vahvasti 84-12. Ja nyt tullaan sitten kolmiloikkaan, jossa Tord Henriksson on vuorossa, hänen 5. hyppynsä. Saada 16.40 viidennellään, ei parantanut, 16.94 edelleen hänen parhaansa. Samaan aikaan Vladimir Sasimovic, neuvostoliittolainen, menee keihäänheitto radan päähän, kun ruotsalainen silmittelee kolmiloikan lankkua ja Henriksson edelleen siis 5. Hyvä suoritus ruotsalaiselta näinkin, mutta toki mies halajaa pidemmälle. Ei kuitenkaan pääse tuonne 17 metriin enää tasan 16. Ja Sasimovicin keihäs lentää sektorista ulos. Se lentää oikealle puolelle ja heitto on mitätön. Einar Williamson Islannista on seuraavana vuorossa ja sitten Israelin Vadim Bavikin Neuvostoliitosta siirtynyt Israeliin, mutta tässä Henrikssonin tyylinäyte, askel sopii lankulle 16.14 hänen hyppynsä.
Hurd. Piotr Piekarski, Puola. Tällä kaudella 1.46.26 ja samaan aikaan Kimmo Kinnunen on heittopaikalla. Kyllä, Kimmo on tuolla heittopaikan päässä valmiina keihäänsä kanssa. Lähtee kohta vauhtiin. Israelin Bavikin heitti 77.18. Kinnunen kohottaa keihäänsä. Yksi taka-askel, sitten hän lähtee vauhtiin, tulee viivalle, harppoo, sieltä lähtee keihäs, lähtee räväkästi, lähtee korkealle ja tulee alas, yli 90 metriä, yli 90 metriä Kimmo Kinnuselle, hän siirtyy keihään kärkeen. Ja Kimmo mitä sanot nyt? Pitkin kaaretta, Kimmo Kinnunen tuulettaa todella upeasti täällä stadionilla, hän juoksee pitkin kaaretta, tervehtii suomalaisyleisöä siellä. Tekee sellaisen kaareskurtin tuossa, että siinä on pikajuoksijoillakin miettimistä. Ja tässä näette suomalaiskastikon. Kimmo Kinnunen, 90-82. Lyötiinköhän tuolla jauhot suuhun jo sitten kaikille. Ja Räty ja Kinnunen iloitsevat. Ja nyt 800 metriin. No näissä tunnelmissa on helppo aloittaa tämä 800 metriä. Keihän heitto on menossa juuri siihen suuntaan, kun olemme unelmissa toivoneetkin. Kenialaisväreissä lähdetään tälle 800 metrin ensimmäisen välierämatkalle. Neljä parasta siis jatkoon. Nuo yhdysvaltalaiset kovat ovat tämä mustaasuinen pitkä harppovalla askelalla juokseva Johnny Gray. Ja sitten toinen yhdysvaltalainen Mark Everett. He ovat kovia. Samoin kuin Billy Consella ja Robert Kibet. Kenian edustajat, ja näitä voisi povata finaaliin. Saa nähdä nyt sitten, löytyykö heidän vastusta muista neljästä juoksijasta. Johnny Gray vetää joukkoa, ja perässään tuolla huitovalla tyylillä Mark Everett. Sen jälkeen Kibet kolmantena, ja Billy Consella vielä miettii, milloin hän nousunsa aloittaa. 52.31 oli väliaika. Consella aloittaa nousta sieltä ylöspäin. Näin ihan kuvioiden mukaan toistaiseksi etenee tämä 800 metriä. Johnny Gray hyvin rauhallisesti, kevyen näköisesti. Johnny Gray, joka ei koskaan arvokilpailussa ole oikein onnistunut. Hän on kerännyt itselleen pistesijoja, mutta italisijat ovat antaneet odottaa itseään. Nyt jo hieman yli 30-vuotiaana Johnny Gray toivoo tietysti itselleen täältä menestystä. Hän on ollut tällä kaudella erittäin hyvä. Jatkoon tuntuvat menevän Yhdysvaltain juoksijat ja Kenian juoksijat. Mutta sieltä tulee sitten kovaa puserrusta loppusuoralle. Ja näin käy, että kenialaisista toinen eli Robert Kibet ei selviä jatkoon. Kanadan Freddie Williams tuli erittäin kovaa tuossa lopussa. Se oli kuitenkin Piotr Piekarski Puolasta, joka itsensä tunki finaaliin. Piekarski, jonka tilastoaika tällä kaudella on vain 1.46.26. Consella on rauhallisesti siinä mukana. Kuvioissa samoin Everett ja Johnny Gray ja vielä Kibetkin tässä kuvassa. Mutta hetken päästä sieltä tullaan Kibetin ohi voimalla. Piekarski runnoo ja onnistuu aikeissaan. Ja säilyttää tuon neljännen tilansa näin, ja hän on neljäs finalisti 800 metrillä, että sen verran menivät tuossa pasmat sekaisin. Ja nyt Kinnusen heittoon. Tässä Kimmo Kinnunen ensimmäisessä heitossaan, ja lähtee rajuun vauhtiin, askeleet, saksiaskeleet, ja siitä no, lähtee heittoa, se lähtee paikka. Hyvin, erittäin hyvin lähtee, ja tuonne 90 metriin. Kaikkien aikojen toiseksi paras heitto tällä keihäällä.
Jos poika oli iloinen, niin kyllä oli isä myös täällä ja tehän sen myös näitte. Ja Jorma, kyllä valmentajan rooli vaihtuu tuossa isän ilon kyyneliin, eikö niin? On aivan selvä, että tämä on hetki, jota sinä olet varmasti odottanut kaiken aikaa. Ja kun äsken katsoin tuosta, niin sinä sanoit, että nyt se todella menee, että poika tuli oikeaan kohtaan nuo jalatkin tuossa heittohetkellä. Voitko sanoa? Tätähän tässä on rakennettu. Ja todella se on kannattanut. Mutta sinä jo äsken tuossa sanoit realistina, että kilpailu ei ole ohi. Tohmajärven mies on tulossa sieltä. Kyllä. Ja minä tuossa kun lentokoneessa olin tänne tullessa mietiskelin, niin kaksi suomalaista heittää 90 metriä tänään keihästä. Toinen on jo tehty. Joten katsotaan ja jatketaan kilpailua. Ja nyt varmasti tullaan keihäänheittopaikalle, jossa seuraavana vuorossa on Seppo Räty. Lovegrow 76-16. Ja Seppo Räty lähtee vauhdinottoradan päähän mustakärkisellä orbitilla. Kimmo heitti oman heittonsa ja Rädyllä on kirkas hopeakärkinen champion kädessään, josta hän sanoi, että tällä keihällä hänellä on tekniikka paremmin hallussa. Vauhti on lähes puolet lyhyempi kuin Kimmolla ja sinne lähtee keihäs lähtee hieman liian pystyyn, mutta menee sekin yli 80 metrin 81 metriin. Tuolla heitolla mennään kolmanneksi kilpailussa. Siellä on se Nick Hillin 84-12 ja nyt tällä hetkellä kolmantena oleva Viljansson on saanut vain 77-28. Maailmanmestaruuskisojen ennätyksen haltija vaihtui. Seppo Räty joutui antamaan sen ennätyksen Kimmo Kinnuselle. 21 Andrei Sudnik neljäntenä finaaliin. Sitten keihään heittoon Vadim Pavikin Israel heittovuorossa. Häntä ennen Einar Viljalsson lensi selälleen tuossa vetovaiheessa ja aika pahan näköisesti hieman loukkasi itseään siinä. Punainen lippu heilatti, hän meni samalla yli rajaa, mutta rojahti todella silloin, kun tukijalka iski maahan aivan selälleen. Se petti tuo paikka hänen allaan. Pavikin ei saa keihästään lentämään kuin tuonne 74 metriin ehkä. Ja hän käy astumassa tuon heittonsa yli. Mutta sitten Vadim Pavikinin jälkeen on vuorossa Kimmo Kinnunen, joka johtaa kilpailua ainoana yli 90 metrin heittäjänä 90-82. Simovicin heitto oli kyllä vaivattoman näköinen. Hän heitti nimittäin oman ennätyksensä. Se oli tätä ennen 84-46. Kimo jättää heittämättä ja heittopaikalle marssii nyt Patrick Budén. Kimo varmaan purki myöskin omaa lataustaan tuohon 90 metriin niin paljon, että hän tarvitsee uuden keskittymisrauhan ja tuo aika ei nyt kertakaikkiaan riittänyt siihen. Näin uskoisin. Sen takia siellä on Patrick Budén heittämässä. Budén ensimmäisellä kierroksella 74-16 ja katsomme tämän Patrikin heiton ja kysytään sitten isä Jormalta miksi. Juniori jätti tässä vaiheessa heiton väliin. Patrick Budén ei saa heittoaan onnistumaan ja hän astuu sen yli. Kuunnellaanpa Jorma Kinnusen mietteitä. Niin, Jorma Kinnunen, oliko päätös oikea? Kyllä se tässä vaiheessa on oikea, että Kimmolla on ollut niitä probleemia ja jos se on pikkusenkin tuntunut, niin nythän ei ole kuin päälle Päsmerin paikka tuossa, että vaalitaan vaan omaa paikkaa. Jos joku lähestyy liian lähelle taikka menee ohi, niin silloin tällätään heti välittömästi takaisin. Mitä mieltä olet tuosta Rädyn avauksesta? Kohtuullisen hyvä Sepolle, että Sepolta tulee kova tälle kohta. Eli et vieläkään pidä peliä pelattuna mitenkään? No se ainakin nyt on pelattu sillä suomalaisesti hyvin, että kyllä korttipakka on käytetty aika lailla tarkoin, kun Seppo tinttaa 90, niin kuin minä toivon. Niin. Mutta riittääkö se Kimmon tulos Sepolle, se on eri juttu. Mutta hyvin täytyy nytkin Sepon heittää, niin kuin minä sanoin tässä muutaman päivä sitten, että täytyy todella hyvin heittää, että voittaa Kimmo. Toki on kolmiloikka paikalle. Kolmiloikka kilpailu ja johdossa oleva Kenny Harrison viimeinen hyppy
ja jälleen hän venyttää yli 17 metrin. Hyvä sarja. Harrison on pitänyt 17-78, 17-41 ja 17-59. Ja vain maanmies Mike Conley tällä hetkellä uhkaamassa Harrisonia kultapallilta pois, kun Volosin astui kuudennen kierroksen hyppynsä yli. Kilpailu on heti kolmannen kierroksen jälkeen näyttänyt luonteensa. Kaikilta on selvästi parhaat hypyt nähty. Askeleet eivät ole sopineet. Harrison vielä 17.53 viimeisellään. Ja Venlund on parhaillaan keihässä. Matala kaari lennättää keihässä alle 80 metriä, 75 metriä, mutta häntä ennen Sigurdur Einarsson paiskasi 82 metriä tasan. Ja se merkitsee sitä, että kun Kimmo Kinnunen johtaa 90-82 ja Simovic toisena 87-08, Hill kolmantena 84-12 ja sitten Einarsson 82 metriä neljäntenä, niin Seppo Räty on viidentenä 81-04. Ja siinä näette, kuinka toinen islantilainen Einar Williamson joutuu klinkkaamaan pois stadionilta. Hän todella rojahti aivan selälleen tuohon heitto paikalle vetovaiheen aikana ja tästä johtuen miestä nyt viedään sinne sitten hoidettavaksi. Ilmeisesti nilkka siinä niin pahasti muljahti, vaikka taitaa hieman olla liukas. Ja kun Williamson on tuollainen poikkeuksellisen raskas heittäjä, niin siinä varmasti aikamoiset voimat iskeytyvät tukijalan myötä tuohon heittopaikan tartaniin. Hehtin keihäs ilmassa, mutta se, tuo heitto epäonnistuu tyystin. Mutta kilpailussa kuitenkin viisi heittäjää on jo nyt ylittänyt 81 metriä. Kyllä keihäskilpailusta vielä saattaa muodostua erittäin mielenkiintoinen ja jännittävä, ei nyt nuolaista ennen kuin tipahtaa. Raymond Hehtin jälkeen heittämään tulee Gavin Lovegrove, Uusi-Seelanti, ja sitten on jälleen Tohmajärven miehen vuoro. Seppo Räty astuu Lovegrown jälkeen heittopaikalle. Ja kolmiloikka paikalle, jossa tälläkin miehellä on nyt sitten kova paikka edessä, Oleg Denisik. Vasili Sokov vuorossa, Denisik putosi jo pois, Vasili Sokov 17.28 parhaimmallaan. Ja vielä olisi mitalimahdollisuuksia, jos nyt onnistuu, mutta ei, alle 17 jää, joten Sokov ei paranna asemiaan, ainoa mies enää, joka pystyy uhkaamaan Kenny Harrisonin maailmanmestaruutta, on maanmies Mike Conley, joka on viimeisenä vuorossa. Ja keihäspaikalla astelee jämerä mies heittoradan, vauhdinottoradan päähän. Hän on Seppo Räty. Hänen toinen yrityksensä ensimmäisellä meni 81 metriä rikki ja nyt Seppo vauhdissa toista kertaa. Voimakas repäisy, keihäs nousee korkealle, mutta putoaa sieltä nopeasti alas. Saattaa olla, että suurin piirtein samoille lukemille saattaa olla hieman parantaa. Katsotaan nyt tuo mittauksen tulos. Joka tapauksessa sijoitus ei parane. Seppo on ja pysyy edelleen viidentenä. 81.04 oli ensimmäisen heiton tulos. Ja tämä toinen oli kutakuinkin samaa luokkaa. 81.22. Muutama sentti parannusta. Seppo Räty on useasti vertynyt kilpailun kestäessä ja pystynyt parhaimpiin heittoihinsa vasta aivan viimeisillä heittokierroksilla. Jorma Kinnunen, kun olet nähnyt tämän Neuvostoliiton Vladimir Sasimovicin, mitä sanot hänestä? Kalva kaveri ja Kimmon paha vastuksia juniorivuosilta, että Kimmo oli silloin altavastaaja, mutta vuodet on nyt tilannetta vaihtunut toisinpäin. Voidaan sanoa, että onneksi näin on käynyt. Mitä mieltä sinä, Jorma, siitä olet, kun näitä huippuja putosin?
kaksi aivan maailman huippua pois tästä finaalista, eli Zeletny ja Backlin. Niin, sehän nyt latistui tietysti siltä osin, mutta se kuuluu kilpailun kuvioon tämmöinen tipahtaminen, että karsinta pitää myöskin karsia ja se on pelihenkeen kuuluva, että joka kertahan niitä aina joku tipahtaa hyvä kaveri pois, että nyt kävi näin. Joskus joku Kinnunen. Onko niin, että jokaisen huippuheittäjän on käytävä tuo koulu läpi? Ilman muuta se on käytävä. Kuuluu no niin, tällaiseen pelihenkeen. Keihäheitossa ei nyt tällä hetkellä ole asetelmat muuttuneet yhtään miksikään. Kimmo Kinnusen vuoro olisi ja siellä on Vadim Babikin heittänyt juuri 68-98. Babikin on entinen neuvostoliittolainen, mutta silloin hän ei ole ollut mitenkään tunnettu mies siellä, mutta nyt parantanut jo täällä karsinnoissa kahteen kertaan Israelin ennätystä. Ja nyt menee Kimmo tuonne vauhdinottoradan päähän. Toinen heittokierros jäi väliin ja nyt on Kimmo siellä paikalla. Ja jälleen mustakärkinen orbit hänen kädessään. Ensimmäisellä heitolla Kimmo latasi jo sellaisen järkäleheiton, joka vavisuttaa täällä muita keihäsmiehiä. 90-82 sillä Kimmo johdossa, joten eivät olleet turhia ne puheet, jotka Sapporosta kantautuivat. Kaksi veijaria, Kinnunen ja Räty, ovat siellä kilvoitelleet keskenään harjoituksissa ja Räty on koko ajan ilmoittanut, että tämä mies, hän on keihään suosikki numero ykkönen Tokiossa. Kinnunen otti heti ensimmäisellä heitollaan tuon paikan. Nyt lähtee kolmannen kierroksen heitto. Jälleen hyvä rytmikäs vauhti. Keihäs lähtee oikeassa asennossa, mutta tulee tuohon 80 metrin viivalle. Ehkä tuossa oli pientä liikaa yrittämistä vai mitä sanoo isä heitosta? Tällainen tyhjennysheitto nyt tämän kovan heiton jälkeen, että se tulee ehkä kasautuu vielä tuo hyvä paine niin tuonne 5-6 heittoon. Nyt sitä on turha odottaa, että siellä on sen verran kovasti ammennettu ulos, että odotellaan nyt vielä. Heittohan oli yliastuttu, Kimmo kävi viivalla jalkansa pistämässä ja Kenny Harrison, kolmiloikan maailmanmestari, heiluttelee yleisölle. Yleisö on elänyt mukavasti kolmiloikkakilpailussa mukana. Ja todella tasokas kilpailu nähtiin, kun maailmantilastoa rukattiin oikein urakalla uuteen uskoon. Sitten Patrick Budén, ruotsalainen heittäjä vuoroon. 74-16 ensimmäisenään. Budén on vartaloltaan ja varreltaan sellainen heittäjä, joka pystyisi parhaimmillaan kyllä tuonne 85 metriin keihänsä lähettämään, mutta nyt 78 metriin mittauttaa kuitenkin heittonsa. Ja kilpailun kärki siis Kinnunen, Sasimovic, Hill, Einarsson. Räty viidentenä, 81-22. Budénin heittoa mitataan. Se on pidempi kuin ensimmäisen kierroksen heitto. Toinenhan oli yliastuttu. 78-12. Islannin Sigurdur Einarsson menee samaan aikaan keihän heittopaikan päähän, kun kolmiloikan lopulliset tulokset tulevat hetken kuluttua myös ruutuun. Harrison 17-78, Volosin 17-17. Juoksun loppuvaiheissa, nimittäin hän oli selvästi viimeisenä vielä tuolla takasuoralla, mutta mitä pidemmälle juoksu eteni, sen komeammin hän nousi ylöspäin. Saman aikaan keihäs lentää yli 80 metriä. Heittäjä on Kevin Lovrow uudesta Seilannista. Raymond Hecht Saksasta heitti 70-58. Ja seuraavana radan päähän astelee jälleen Seppo Räty. 81-20
42 parhaallaan. Love Crow 82-30. Joten Räty tippuu nyt kuudennelle sijalle kilpailussa, mutta enpä usko, että Seppo kauaa viihtyy tuolla paikalla. Räty kolmannen kerran vauhdinottoradan päässä. Kimmo Kinnunen on suomalaisleirin paineita jo purkanut. Seppo Rädyllä vielä kolmas heitto tässä nyt lähtemässä putkeen. Nyt lähtee korkealle ja lähtee pitkälle. Tulee yli 85 metrin. Noin suurin piirtein 85 metriin. Mick Hillin 84-12 on nyt paperia, kun Seppo Räty mittauttaa kilpailun kolmanneksi pisimmän heiton. Suomalaiset sijoilla 1 ja 3 tämän heiton jälkeen. Jälleen hiiltävä kärkinen champion Sepon kädessä. Se on ollut tekniikalle sopiva 84-14, joten 2 sentillä ohi Mick Hillin. On siinä yritystä, kun Seppo keihänsä liikkeelle lähettää. Joka tapauksessa Räty kolmanneksi. Peter Blank tulee vuoroon. 29-vuotias saksalainen, jolla kilpailussa ei ole asiaa seuraaville 3 kierrokselle. Suomalaisittain asiat kuitenkin ovat muhimassa hyvään malliin. Kinnunen johtaa 90-82, Sasimovic 87-08, Räty 84-14. Ja nyt kilpailussa, keihäskilpailussa on se vaihe, jolloin pudotetaan 4 huonointa heittäjää pois. Edwin Moses on näissä kilpailuissa kommentaattorin roolissa. Tältähän yhdysvaltalainen NBC-yhtiö tekee isoa tuotantoa. Ja sikäli huolestuneena Edwin katselee tuonne radalle, että nyt seuraavassa 400 metrin välierässä on mukana Samuel Matete, joka Zürichissä juoksi kaikkien aikojen toiseksi nopeimman 400 metriä 47.10. Ja Sven Nylander putosi ensimmäisenä jatkosta, sen sijaan Wallenlind meni jatkoon. Ja näin keihän heitto jatkuu, Mick Hill. 4. heittokierros Mikkelin keihän silmässä kaartaa hyvin lähelle sektorin rajaa ja jää 76,5 metriin, mutta eikä sitä mitata. Mikkel astuu tahallaan tuon heiton yli. Ja siinä näette nyt tilanteen. Sasimovic on tehnyt Neuvostoliiton ennätyksen 87.08 ja pitää kakkostilaa hallussaan, on nyt juuri heittovuorossa. Hän on heittäjä, joka todella paransi 84.46 ennätystään 87.08 ja on nyt kakkostilassa ainakin kilpailun tässä vaiheessa kiinni. Korkealle lennättää Sasimovic keihäänsä ja sektorin raja lähenee sekin. Heitto menee aivan pilalle ja niinpä mies astuu sen ylitse. Kimmo Kinnunen on seuraava heittäjä keihäskilpailussa. Hän kävelee tuonne vauhdinottoradan päähän hyvin rauhallisesti. Kimmo, joka on juniorisarjoista asti ollut jatkuvasti mukavasti kuvassa mukana. Juniori EM:ssä ollut pistetiloilla tai niiden tuntumassa. Myös maailmanmestaruuskilpailussa junioreiden puolella 5. tila. Ja nyt aikuisena sitten maailmanmestaruus erittäin lähellä. Jo 16-vuotiaana Kimmo heitteli maailmanennätyslukemia. Ja nyt keihäs tälleen korkealle ilmaa, mutta putoaa jyrkästi alas silti 81,5-82 metriä.
koiria. Mutta tuota... Miltä Jorma näytti tämä neljäs heitto? Joo, se on vieläkin vaan edelleen pehmeä, että kyllä sieltä voi vielä tulla viides, kuudes, niin sieltä voi tulla ihan hyvä heitto. Että tämä oli jo hyvä osoitus siitä, että 82 tulee noin löysästi, vaikka nyt yli astukin ei siis olisi tarvinnut astua yli. Kärki karkas tuonne, ei pitänyt hampain kiinni, niin kuin mä oon sanonut aina, että pitää siinä lopussa pitää vaikka hampain kiinni, jos ei muuten pysy tuossa posken vieressä. Sitten se lähtee oikeaan paikkaan, mutta hyvä näinkin. Annetaanhan kilpailu jatkuu. 12 kuitenkin, kyllä, näin on. Ja katsellaan, pitää Patrick Kudeen saa aikaan. Hän nimittäin on seuraavana vauhdinottoradan päässä ja on siellä jo valmiina. Patrick Kudeen, joka on ehtinyt pitää hetken aikaa keihäänheiton maailmanennätystäkin hallussaan. Vuosi sitten keväällä hän Yhdysvalloissa kiskaisi maailmanennätyslukemiin lähelle 90 metriä. On opiskelemassa Texasissa ja valmistumassa insinööriksi. Korkealle ja sektorin rajaa lähestyy myös Patrikin heitto. Kovin sekavalta näyttävät hänen hommansa tuolla keihäspaikalla. Hieman yli 70 metriä ja niin Patrick Kudeenkin astuu heittonsa yli. Tilanne keihäskilpailussa on se, että Kimmo Kinnunen johtaa 90-82. Satimovic toinen, 87-08. Räty kolmas, 84-14. Hill neljäs, 84-12. Einarsson viides, 83-46. Lovegrove kuudes, 82-30. Venlund seitsemäs, 81-14. Ja Budeen on kahdeksas, 78-12. Erään takaisin maailmanmestaruus. Ja seuraavana on sitten keihään heittopaikalla jo Seppo Räty. Seppo Räty, joka puolustaa maailmanmestaruutta Roomasta vuodelta 1987. Hän on tulossa nyt neljänteen heittovuoroonsa. Mitalipaikka ei ole ollenkaan vielä varmistettu. Mick Hill väijyy 2 sentin päässä. 90 metriä on miehen mielessä nyt. Mutta tällä heitolla hän ei sitä saavuta. Heitto jää hieman alle 80 metrin ja se ei Sepolle riitä. Hän astuu tuon heiton tahallaan yli. Nyt studioon. Ja täällä studiossa Jorma on vihdoinkin päässyt yhteyteen tuonne Äänekoskelle. Siellä on vaimo puhelimessa ja Jorma on koko ajan sanonut, että tämä on perheen yhteinen saavutus. Tämä, että Kimmo joka tapauksessa menestyy tuolla, vaikka ottelu, heittohan ei ole vielä päättynyt. No niin, miltäs mami tuntuu? No ei, sehän mukava. Kerrankin onnistuu. Yhdessä tätä aina tehty. Olis ollut tungasta? No jonkun verran. Kuinka paljon? No koko ajan. Puhelimet soi ja tuossa luuri pöydällä, että sinä... Toisi siinä kukkia jo vielä tullut. On. No niin, on. Täällä istuu Lahtinen ja on sulla maljakoita. Lievonen. Ja... Onhan sulla maljakoita? On, maljakoita on. Joo. Niitä on 100. No niin, justiin joo. Siinä ei ole mitään pulmaa. No niin, katsotaan loppuun. Ja ottaa kukkia vastaan. Katsotaan loppuun. Joo, näin. Joo, no niin, sanohan terveisiä. Sanotaan sanotaan. Koittavat katsoa loppuun. Joo, katsotaan loppuun asti. No niin. Joo, hei. Ja me menemme Tokioon katsomaan loppuun. Mick Hill heitti viidennellään 76-44, kun on alkamassa myös naisten 800 metrin finaali. Splitin EM-pronssi ja Goodwill Gamesien kakkostila vaihtuu maailmanmestaruuteen. Nurudinovalla. Ja nyt Seppo Räty, viides kierros. Se on ollut hänelle aina hyvä. Nyt lähtee, mutta keihäs lähtee aivan pystyyn. Ja näyttää siltä, ainakin tänne, että Sepon keihäs olisi tällä kertaa ollut Orbit, jolla hän yritti nyt sitten kiskaista itsensä kilpailun kakkoseksi. 84-14 edelleen Sepon paras.
keihäs lähtee väärässä asennossa, se nousee melkein pystyyn heti tuossa lähtövaiheessa, eikä lähde sillä tavalla kärki alhaalla, kuten pitäisi. Ja kovan karjaisun saattelemalla keihänsä lentoon lähettää täsmälleen 80 metrin linjalle. Mikkil ei paranna, hän ei pysty uhkaamaan Seppo Rädyn kolmatta tilaa. Mikkilhän oli 2 sentin päässä Seppo Rädystä ja on tietysti yhä edelleenkin. 84-12 Hillin tulos, 84-14 Rädyn. Eli Räty edelleen kiinni kolmannesta tilasta. Simovicin on matkaa melkoisesti, sillä hänen heittonsa, paras heittonsa on kantanut 87.08 ja Kimmo Kinnunen yläisessä yksinäisyydessään ainoana yli 90 heittäjänä 90.82. Mutta suomalaisheittäjät ovat tanakasti 2 mitalista nyt kiinni. Sieltä jälkeenpäin tietysti löytyy oikeastaan koko perässä oleva kaarti vielä, joka saattaa onnistuessaan pystyä tuollaiseen 84-85 metriseen, joten ei tuo Sepon bronssimitali ole mitenkään varma vielä. Sen sijaan Kimmon kultamitalin uhkaajia ei taida enää montaa tuolla olla. Simovic kuitenkin on jo tässä kilpailussa parantanut kerran ennätystään. 87.08 ja tämä nuori mies on tiukasti nyt mitalipaikassa kiinni. 22-vuotias, 178 senttinen heittäjä, varsin pienikokoinen keihään heittäjä, mutta juoksee heittonsa yli. Varmasti hänenkin paras latinki putosi tuohon 87 metriin, koska kaikki muut heitot ovat olleet yliastuttuja. Ja se on aivan selvästi tyytyväinen ja syytä on ollakin. Oma ennätys on parantunut metrikaupalla ja tässä ollaan kovasti kamppailemassa mitalista yleisurheilun maailmanmestaruuskilpailujen keihäs finaalissa. Ja vielä uudelleen Kovaksin kaatuminen maaliin. Ja Kimmo Kinnunen keihässä, hänen viimeinen esiintymisensä tässä finaalissa. Hyvänäköinen vauhti, kovin korkealle keihät nousee ja tulee jyrkästi alas, mutta silti yli 80 metriä, 82 metriä jälleen. Näin Kimmo Kinnunen on urakkansa keihäskilpailussa hoitanut. Hän saa nyt vain katsella muiden heittoja. Vielä on muutama heitto jäljellä, jonka jälkeen juhlat voivat alkaa. Metriä. Kovaks kolmantena 1.57.58, Kiro kakkonen ja Nurudinova Neuvostoliitto voittaja 1.57.50 ja Mosambikin yllätystyttö Mutola jäi neljänneksi. Patrick Boudin. Hänen keihänsä ovat lennelleet kyllä hyvin holtittomasti tänään. Hän ei ole löytänyt ollenkaan omaa tekniikkaansa. Sitä tekniikkaa, jolla keihät saadaan lennätettyä tuonne yli 80 metriin ja lähemmäs 90 metriä. Kovin korkealle Patrick lennättää keihänsä. Ja taitaa olla Patrickin paras heitto tässä kilpailussa.
Tähän mennessä Budén on saanut 78-12 ja siinä on, etteikö hän tällä viimeisellään hieman paranna. Tosin sijoitus ei siitä miksikään muutu. Hän on tämän kilpailun 8. Tilanne kun muutama heitto on heittämättä. Itse asiassa 3 heittoa, Einarsson, Wenlund, 4 niitä on jälleen Einarsson, Wenlund, Lovegrove ja Räty ovat vielä heittämättä. Timo Kinnunen voi rauhassa pakata kamppeitaan. Tässä kuumuudessa aikamoinen temppu on, jos joku vielä viimeisellä kierroksella pystyy häntä uhkaamaan. Sigurdur Einarsson. 28-vuotias heittäjä, joka yleensä on aina karsiutunut finaalista. Tällä kertaa on mitalikin ollut lähellä ja keihäs lentää yli 80 metrin. Ja vaarallisen pitkälle. Se on hyvin lähellä Rädyn ja Hillin mittaa, mutta ei taida aivan sinne asti yltää. Einarssonin kauden paras on 84-94 ja tähän mennessä hän on heittänyt 83-46. Ja nyt 82-60. Dag Wenlund on seuraavana vuorossa. Hän on saanut 81-14. Hän ja Kevin Lovegrove voivat enää estää 2 mitalin tulon Suomeen tässä keihäskilpailussa. 1980-luvulta lähtien suomalainen keihäskouluhan on tuottanut toinen toisensa jälkeen kultamitalisuorituksiin yltäviä heittäjiä, mutta nyt alamme valmistautua myöskin naisten 3000 metrin kilpailuun, josta olisi mielenkiintoista kuulla Juha Väätäisen kommentti, millä tavalla hän tätä kilpailua etukäteen katsoo. No minun mielestäni tässä on ihan selvää, että täällä on 2-3 suosikkia. Viime vuoden Euroopan mestari Hyvonen Mari Isosta-Britanniasta, neuvostoton Elena Romanova ja vauhdinpitäjä todennäköisesti Kenian Susan Sirma. Taktisesti hyvällä juoksulla niin Päivi kamppailee aivan kärkiryhmässä minun mielestä. Toivotaan ainakin niin. Päivi Tikkanenhan oli aikamoisissa vaikeuksissa omassa alkuerässään, joka oli hyvin hidas vauhtinen. Ratkaisut jäävät loppukirin varaan. Hän jäi tuollaisen 4 juoksijan siivekkeen taakse ja loppusuoralla joutui sitten vetämään hiukan siksakkia päästäkseen varmistamaan finaalipaikkansa. Wenlund astui yli viimeisen heittonsa. 719 on Jelena Romanova. Numero 15 housuissaan siinä on juoksun ehdoton suosikki Yvonne Morey. Hänellä on maailmantilaston kärkiaika 8.36.05. Voitti Euroopan mestaruuden splitissä. Oli 3. Soulin olympialaisissa. Oli 7. Rooman maailmanmestaruuskilpailuissa. Voitti pronssia Stuttgartin EM-kisoissa. On hyvin tasainen juoksija, onnistunut aina silloin. Ja nyt menee pitkälle keihäs. Nyt on Räty lähellä pudota pois mitalipallilta, kun uudensielannin Kevin Lovegrove heittää yli 85 metriä näin silmämääräisesti. Tulos saadaan tuota pikaa ja Rätyhän pääsee vielä vastaamaan tuohon heittoon. Kyllä. Nyt on tarkat paikat, mutta kyllä tuo näyttää, merkki on aivan tässä kohdalla 84-24, joten Lovegrove siirtyy 10 sentillä ohi Rädyn. Tässä juoksussa kannattaa kiinnittää huomiota myöskin numeroon 245. Hän on Marie-Pierre Dureau, mutta nyt Rädyn heitto. Ja Seppo Räty on viimeisessä heitossaan tuolla vauhdinottoradan päässä. Keihäs nousee korkealle, tulee pitkälle. Suomeen! Kultaa! Ja
tulee hopeaa! Kaksoisvoitto. Hieno heitto! Siinä näytti jälleen Seppo Räty, että minkälaiset varat on suomalaisilla keihäsmiehillä. Siinä kalpenivat Uuden-Seelannin miehet ja neuvostoliittolaiset, kun Seppo Räty otti keihään varresta kiinni. Ompelupunos sai kyytiä. Ja sitten näissä iloisissa tunnelmissa toivottavasti Päivi Tikkastakin elähdyttävään 3000 metrin juoksuun. 88.12 ja Kimmo käy vielä tarkistamassa tuolla keihään alastulopaikalla, että missä oli merkki. Kaksoisvoitto keihään heitossa on tulossa Suomeen ja tulee. Keihäskilpailun ensimmäinen ja viimeinen heitto nostivat auringon hymyilemään suomalaisten kasvoille. Mutta 3000 metrillä johdossa ei olekaan Susan Sirma, vaan vauhdittajaksi on ryhtynyt. Siinä Seppo Räty, iloisena lataus on purkaantunut ja eilen puhuimme ja Seppo Räty oli sitä mieltä, että kaksoisvoitto tulee. Ja mies arvasi myös kaksarin oikein. Kinnunen maailmanmestari ja Räty hopealla. Ja siinä Kimmo Kinnunen. Keihäänheiton maailmanmestari. Kimmo Kinnunen, joka on niitä perinteitä jatkanut, joita suomalaiset keihäsmiehet ovat pitäneet yllä vuosikausia sieltä Julius Saariston ajoista lähtien. Keihäsmiehet ja keihäsnaiset. Lisää juoksuun. Enää 4 kärkiryhmää. 2 neuvostoliittolaista, englantilainen ja kenialainen, kun viimeinen kierros alkaa. Päivi Tikkanen nostaa myöskin asemiaan koko ajan. Päivi on nousemassa nyt kovaa vauhtia ylöspäin. Päivi on tämän kärkijoukon takana. Hän juuri ohitti sellaisen 3 juoksijan ryppään. Eli Päivi on kilpailussa tällä hetkellä kärkijoukossa 25 metriä perässä ja lähenee koko ajan, on 5. Päivi on viimeisen kierroksen aikana tehnyt todella upeaa työtä. Hän ei näy tässä kuvassa, mutta on heti seuraava juoksija. Tuolla Päivi näkyykin jo. Gunnar Ravanova aloittaa kirin. Neuvostoliittolaisnaiset karkaavat. Ivon Marei hyytyy. Päivi Tikkanen on noin 15 metrin päässä Mareista tällä hetkellä. Juoksee erittäin hyvän juoksun. Ravanova voittaa. Hänen vauhtikirinsä kestää. Jorowski on tulossa 2. ja Päivi Tikkanen ohittaa Ivon Marein ja jousee 4. Vitaleille hän ei aivan yllä. Tikkasen takaa tulee parivaljakko kyllä erittäin kovaa. Sirma ottaa pronssia. Ja Päivi on 4. Erinomainen juoksu. Voittoaika 8.35. 82, niin Päivin aika on siellä hieman yli 8.40 näin ollen. Tatjana Dorowski ohitti loppukirissä sitten siihen asti johtaneen Ramanovan, joten Dorowskille kultaa, Romanovalle hopeata, Sirma on 3. ja Päivi Tikkanen, jota me tietysti seurasimme tämän loppukamppailun ajan, nousi komeasti loppuvaiheiden jälkeen 4. ja olisi hauskaa kuulla, mitä mieltä Juha Väätäinen tästä suorituksesta on. Niin, no, tämä suoritus oli sitä parasta Tikkasta, mitä on joskus nähty, ja pikkusen toiseksi viimellä kierroksella tarkempi peli, niin sitä Vitaliakin tarjottiin, mutta erinomainen juoksu, Suomen ennätys ja Euroopan mestarin päänahka. Tästä kyllä Päivis ansaitsee enempi kuin kätten taputukset ja Esa siellä kotona. Niin, siinä tuli reilu tunnustus saman aikaan kuin Tatjana Dorowski. Hymytyttänä kentän laidalla samanlaisessa ilmeessä kuin Kimmo Kinnunen hetki sitten. 8.35, 82 on sen verran kova aika, että se on tämän kauden kärkiaika maailmassa. Dorowski oli aikaisemmin, tunnettiin aikaisemmin nimellä Samolenko. Ja hänhän on voittanut aikaisemminkin suurkilpailussa, ollut maailmanmestari 1500 metrillä Roomassa ja
olympiavoittaja Soulissa. Ja täällä studiossa jälleen puhelin pirisee. Jorma, siellä puhelimessa taitaa nyt olla Suomen Urheiluliiton puheenjohtaja, ministeri Ilkka Kanerva. Ole hyvä. Jolo. Halo. Kinnunen. No se on Kanerva Ilkka, tere. Terve. Kuule, onneksi olkoon. Kiitos. Ja parhaat kiitokset siitä, mitä olet suomalaisen keihäheiton puolesta tehnyt tässä vuosien varrella, paitsi tässä poikasi ja poikiesi tapauksessa, niin myöskin koko meidän keihäheiton puolesta. Kiitos. Se tuntuu hienolta, eikä näköjään paljon parta pärise siitä, että missä keihäsvaltikka maailmassa on. Tarkoitus on näin tehdä. Niin se on, ja kyllä tämä on hieno päivä ja meidän urheilun juhlaa, ja olen varma siitä, että kun tässä on budjettiriihen merkeissä ruokatauko ollut ja on katsonut tässä kollegoittensa väpätystä, niin kyllähän se sydän on lyönyt joka suorituksen mukana rajusti, ja kun tuli tuo Päivin loistava taistelu vielä tuohon päälle, niin luulisi nyt, että urheilun kannalta asiat saataisiin ainakin hoidettua kunnolla. Joo, toivon mukaan. Ja sitten olihan siinä tuo Sepon taistelu tässä lopussa vielä erittäin kova. No mutta miehen luonne tietäen, niin jotenkin musta tuntuu, että se tulee sieltä. Että mulle se ei ainakaan ollut yllätys. Mä luotin poikiin kuin vuoreen ja kun saatoin tuossa Tokiossa poiketa ja Sepon ja Kimmon kanssa paiskattiin siinä lähtiessä kättä, niin vähän semmoinen voima siinä värisi siinä kädenpuristuksessa, että Juman klauta tästä syntyy vielä jotakin. Ja niin ne pojat oli sanojensa ja suomalaisen miehen mittaisiin. Joo, kyllä. Että todellakin niin parhaat kiitokset ja onnen toivotukset koko keihäheittoporukalle, suomalaiselle urheilulle ja Kinnusen porukalle sitten ihan erikseen. Kiitos. Kiitoksia vaan ja hyvät jatkot. Kiitos. Hei hei. Hei. Me jäämme tänne odottelemaan keihään palkintojen jakoa ja sitten keskustelemme Jorman kanssa enemmän. Nyt takaisin Tokioon. Kaisten itsensä hopealle ja Päivi Tikkasen todella upea juoksu, joka tuotti neljännen sijan kovassa seurassa. Neuvostoliittolaisten kiritaistelun siis voitti loppujen lopuksi Tatjana Dorovski 8.35-82. Ja tuossa näemme tämän loppusuoran puristuksen uudelleen, kun Ramanova irvistää, mutta Dorovski kiilaa väkisin ohi. Ja sieltä takaa tulee Päivi Tikkanen, jonka esitystä me todella seurasimme silmä kovana. 8.39.41 oli Sirman aika, joka oli kolmas. Ja 8.41.30 uusi Suomen ennätys oli Päivi Tikkasen aika. Hienoa. Hienoja suomalaishetkiä aivan peräkanaa. Ja tässä keihään kunniataulukko. Kimmo Kinnunen 90-82, maailman mestari. Seppo Räty 88-12, maailman mestaruus hopeaa. Ja nyt keskitytään voittoheittoon. Tästä ei voinut muuta sanoa kuin sen, että lataus oli kyllä oikein ajoitettu Kimmo Kinnusella. Se tuli juuri oikeaan hetkeen, eikä tätäkään voi moittia. Se oli pakko mennä, sen näki tuossa Sepon ilmeessä, että menee vaikka vähän päin, niin onhan sen pakko mennä. Hän ei suostu ilman mitalia näistä kisoista lähtemään toista kertaa peräkkäin. Arvokisoista viime vuonna kävi niin Jugoslavian EM-kisoissa, mutta nyt ei käynyt.
Ja tuota Päivi Tikkasen aikaa vielä, kun silmittelemme, niin täytyy muistaa, että entinen Suomen ennätys oli 8.49, joten Päivi, 8.43.50, joten Päivi paransi ennätystä pari sekuntia, eli erinomainen. Ragne Kytölä aloittaa erittäin hyvin. Samoin Uuden-Seelannin John Henry tulee erinomaisesti. Henry johtaa myös siinä Rättyä ulkoradalta. Rättyä on johtoasemassa nyt. Mutta Henry kiristää hänen rinnalleen. Rättyä taitaa voittaa sittenkin, kyllä. Sitten Henry, sitten Kytölä. 24.97 oli siinä Rättyän aika. Ja sehän on aivan erinomainen aika, se olisi hänen oma ennätys. 24.97 on Tiina Rättyön oma ennätys, aikaisempi oli 25.08. Ja sillä tulisi 890 pistettä. John Henry aloittaa erittäin hyvin, samoin Ragne Kytölä nousee tuolta. Kolmatta rataa pitkin mainiosti, mutta sitten alkaa Tiina Rättyän veto. Tiina on loppujen lopuksi voimakkaan, vaikka Joanna Henry pystyy tuossa 50 metriä ennen maalia vielä kerran vastaamaan Tiinan vetoon, mutta näin Tiina Rättyä voittajana maalissa 24.97, uusi henkilökohtainen ennätys. 8.41.30, uusi Suomen ennätys. Romanian Kesek nousi myös upeasti lopussa ja oli jopa yllättää Tikkasen, samalla kun siellä kuvaruudussa näette Tiina Rättyä voittaman erän tuloksen. Kytölä 25-23. Niin Kesek oli viides, 8.42.02 ja hetken aikaa siinä jo väreet kävivät. Mahtaako Kesek yllättää Tikkasen tuolla loppusuoralla, mutta Päivihän oli pari kierrosta ennen maalia melkoisen kaukana kärjestä, mutta teki aivan upean työn noustessaan sieltä ylöspäin. Kuudes oli Brunet Italiasta, seitsemäs Saint-Hilaire Yhdysvallat, kahdeksas Peters Yhdysvallat, yhdeksäs Karlsøy Tanska ja vasta kymmenes täysin romahtanut Yvonne Murray 8.44.52. Tässä juoksussa tehtiin kaksi kansakunnan ennätystä ja 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 henkilökohtaista ennätystä. Kolmannen erän tulokset Ison-Britannian koot 23.85, Lodarczyk 24.05 ja Bielova 24.13. Ja siellä on lähdössä sitten vihon viimeinen, eli neljäs erää. Kiinan Fu oli siinä esittelyssä, hän on 15 tällä hetkellä. Ja tuossahan tuo ratajärjestys näkyykin. Inanksi Unkari on 12 kilpailussa, Vaideanu Romania 22. Satu ruotsalainen ja Suravloja jakavat tuon seitsemännen tilan. He ovat siinä perättäisillä radoilla. Tässä Satu. Otso Ece on 19, Kiinan Fu 15 ja 8 rataa juoksee Yhdysvaltain Kim Carter, joka on kilpailussa 13. Ja Sadun paras noteeraus ottelun yhteydessä on 24.42. Toivottavasti tälläkin kertaa menee hyvin lähelle tuota aikaa. Satu aloittaa erinomaisesti. Samoin sieltä sisärralta Riita Inanksi tulee hyvin. Inanksi ja Satu tulevat suurin piirtein yhtä aikaa loppusuoralle, mutta ulkosuoralta Kim Carter nousee kovasti. Samoin Sadun vieressä Suravjoja. Satu ja neuvostoliittolainen syöksyvät taivan tasoissa maaliin. Ja 24.19 on aika ja se on erittäin hyvä aika. Se merkitsee sitä, että Satu juoksi tässä omaan ennätyksensä.
erittäin hyvää työtä Satu on tänään tehnyt ja kulkee hyvin tasapäisin ottein neuvostoliittolaisen Suravlojan kanssa. Ja nyt studioon. Ja täällä studiossa tuo puhelin on pirissyt. Jorma on saanut vastata onnitteluiden puheluihin. Ja siellä soitti myös Tokion olympiakisojen kultamitalimies Pauli Nevala. Mitäs Pauli sanoi sinulle? No, Pauli pahoitteli sitä, kun ei mennyt päästä tänne, kun hän on kuitenkin viimeinen kultamitalimies Tokion kentältä. Nyt sitten Kimmoa edeltä, että mutta kuitenkin pääsi ja totesi vaan siinä, että kyllä sitä täytyy kultametallimiehenkin päästä onnittelemaan, kun ministerikin pääsee. Tuo ministeri, joka on työvoimaministeri, niin lupasiko hän Kimmolle työpaikkaa? Sillä Kimmohan on metsätalousteknikko, mutta hänellä ei ollut vielä töitä. Hän valmistui toukokuussa. Ei ollut työpaikasta vielä puhetta, mutta toivon mukaan ministeri ottaa yhteyttä. Eli yksi tuollainen Kimmon menestyksen salaisuuksia taitaa olla se, että vaikka hän ottaa urheilun todella tosissaan, niin hän pystyy myös nauttimaan muista asioista. Sanoit, että hän oli jo huomattavan kiinnostunut siitä, että eilisiltana, että montako sorsaa on velipoika saanut. Joo, heillä on semmoinen keskinäinen kamppailu siinä, että ja nyt, kumpi on etevämpi. Meidän täytyykin keskeyttää, sillä nyt Kimmo on menossa kohti palkintokoroketta. Miellyttävä keskeytys. Alkamassa on keihään heiton palkintojen jako. Ja sieltä marssii kolme jyhkeää miestä. Ja yksi viehättävä nainen, joka vetää massiivisten miesten porukkaa. Kaksi suomalaista ja yksi neuvostoliittolainen, Kimmo Kinnunen ja Seppo Räty, saapumassa Neuvostoliiton Sasimossin kanssa palkintojen jakoon. 90-82, 88-12 ja 87-08. Näillä tuloksin päästiin tänään mitaleille. Karula Homeenilla oli mieluisa tehtävä pujottaa tuo kultamitali Kinnusen kaulaan. Sapporon harjoitusheitot. Siinä paiskasivat pelikullat kättä. Vielä MM-kisojen maskotti sinne käteen ja nyt on maamme laulu valmiina.
Niin, me kuuntelimme myös täällä studiossa tuon maamelaulun Seisaaltaan. Jorma, se taitaa olla niin, että tuo pojan menestys loppujen lopuksi, se merkitsee sinulle enemmän kuin oma menestys koskaan. Kyllä, se täytyy näin sanoa. Ja sinä olet nyt osoittanut, että tämä valmennussuhde, isäpoikasuhde, se todella toimii. No, kyllä näin täytyy sanoa. Eli sinä olet pystynyt erottamaan nuo kaksi roolia, mutta taitaa tuo Kimmo olla melkoisen hyvä valmennettava myös. Minkälainen valmennettava hän on? Hän on tarkka kuin kello, että hän melkein tikittää mennessään, että se tuottaa tietysti tulosta. Ehkä joskus on pieniä itsepäisyyden puuskia, sellaisia, jotka ei ole ihan aina hyviä. Mutta sitten kun näitä puretaan ja yhdessä ladataan uudestaan tämä homma ja kelataan taaksepäin, mennään eteenpäin, niin tästä se tulee. Ja eikös huippu-urheilija pidäkin olla itsepäinen? Eikö se ole sun poikasi? Joo, kyllä, ja hänellä on oikeus siihen. Just. Ja minä teen, koska minä tiedän, mä sanon aina, että mä tiedän kehäitosta kyllä hirmu paljon, ja niin mä teen näiden poikien eteen. Minä muistan, kun sä ennen Soulia kerroit, että jos Kimmo ei heitä 80 metriä ja ole Soulin loppukilpailussa, niin Kimmosta tehdään hiihtäjä. Olihan tuo onni, ettei tehty hiihtäjä. Joo, Suomi tarvitsee myös hyviä hiihtäjiä. Mutta tietysti kehä, että hiihto ei ihan sovi yhteen, mutta hän hiihtelee hirveän hiihtoa kilpaa ja hän tykkää siitä. Ja se kuuluu ohjelmaan, että käydään välillä vähän polvillaan, oksennetaan siihen ja sitten nostaan pystyyn, taas jatketaan. Taas on saavutettu yksi pikkainen etappi siinä harjoittelussa. Kuuluu pelin kuvaan. Tässä hajetaan kaikenlaista henkeä ja kaikenlaista voimaa, jaksetaan urheilla ja tehdä tulosta. Ja siellähän on vielä Jarkkokin sitten odottamassa siellä kotona, ja hän on sitten hyvin pian mukana myös. Joo, Jarkko olisi ollut täällä jo varmaan mukana tuossa, jos ei ollut pientä probleemaa kyynärpäässä, että kyynärpää korjataan ja lääkärit ovat sitä varten. Ja sitten tehdään taas kovasti töitä ja mennään eteenpäin ja heitetään keihäs kaupassa. Kiitoksia Jorma. Nyt tuolla Tokiossa on alkamassa 10 000 metrin juoksu, joten me menemme sinne takaisin. Sen kilometrin aikana, että Shelimohan tavoitteli tietysti maailmanmestaruutta eikä kakkosia. Tanu ajoi hänet pikkuhiljaa kiinni ja voitti kilpailun. Kenialaisittain tämä oli tietysti mahtava suoritus. Siinä kypsyi kaksinkertainen Euroopan mestari Italiasta eli Antimo. Ja Skaan kantti ei myöskään ihan kestänyt, että hänen nopea kirinsä tunnetaan, mutta tämähän on turha ottaa siinä vaiheessa, kun muut on maalissa. Ja eurooppalaiset eivät myöskään kestäneet. No ei kestäneet, että Edulcar oli kohtuullisen hyvä, mutta niin kuin sanottu, niin Afrikkahan tämän potin korjasi ihan samalla tavalla kuin suomalaiset korjasi tämän keihän. Mutta tietenkin meitä suomalaisia, me muistamme tämän päivän siitä, että Kimmo Kinnunen on voittanut maailmanmestaruuden ja Seppo Räty on voittanut hopeaa. Jorma, mikä on sinun ohjelmasi tästä eteenpäin tänään? Joo. Kone lähtee sovittavalle 6 ja ajellaan tässä Keski-Suomeen ja siitä mennään Kanervakadulle Äänekoskelle. Siitä se taas elämä huomautuu. Ja pian lähdet sitten metsälle, niin kuin aina yleensä teet, ja tähtäät jatkoon. Syksyllä ruvetaan taas harjoittelemaan ja normaali elämään palataan. Kimmo tulee tuolta reissusta pois, niin sitten taas käydään vaikka vähän metsälläkin. Ja valmennus jatkuu. Joo, kyllä sitä tullaan tekemään. Pikkuset probleemat tietysti, semmoiset, otetaan niitä heittäjistä pois, pieniä leikkauksia suoritellaan ja pannaan jätkät kuntoon ja sitten taas ruveta harjoittelemaan. Kiitoksia Jorma, kiitoksia Juha. Te näette parhaat palat tämän päivän suorituksista vielä TV2 kello 16.30 ja aivan varmasti myös TV-uutisissa, joita tulee illan mittaan useita. Ja me tietysti jatkamme huomenna. Huomenna on jälleen vuorossa useita suomalaisia urheilijoita. Siellähän on muun muassa 110 metrin aidat, alkuerät. Siellä on naisten 7-ottelun toinen päivä. Seiväsmiehet yrittävät päästä loppukilpailuun. Päivi Tikkanen on jälleen mukana, on naisten 10 000 metrin alkuerät. Ja Jörgen Salo juoksee 3000 metrin esteiden alkuerät. Kiitoksia teille suomalaiset. Oli todella hienoa olla suomalainen tänään ja tässä lähetyksessä mukana.